No niin, nyt täällä taas ollaan askartelemassa näiden Langstroth-kehien kanssa. Tässä meillä on tämmönen langotettu kehä, johon pitäisi nyt saada tämmönen vaha pohjuvilevy, joka on vahavalimosta ostettu. Mutta tää on pikkusen pitkän sorttinen tähän tämä levy. Me joudutaan pikkasen tästä trimmaamaan, leikkaamaan tältä päästä pois. Meillä on tässä tämmönen hyvä vahankeräysautomaatti. Ja tässä vaiheessa sitten paljastuu, että miksi piti olla tärkeää, että täällä on tämä ura tänne sisälle päin. Tämä menee tämä pohjukelevy tuonne uraan. Sitten käännetään nämä niitin kohdat tälle puolelle, kun meillä on tämä akkulaturi tällä puolella, se on seinissä kiinni. Laitetaan siihen kiuha kiinni, ja nyt kun tää on vähän heikko tehonen, niin mä lämmitän täältä ensin nämä 2 ensimmäistä rintalankaa vaan. Se tulee tälleen tosi nopeaa. Ja sitten nämä 2 alinta vastaavasti. Saa tulla pikkasen tältä puolelta näkyviin tuo lanka, että metalli kiiltämään. Tää kannattaa panna tähän pöydänhelmaan kiinni, että sitten ne ei räpsähtele yhteen. Tuo tuli pikkusen tuolta kyllä nyt läpi. Mutta tältä puolelta kuitenkin näkee, että siellä ei ole nämä metallit, että se on tuolla vähän sisällä.